Superdemoni vastaa minun superpuu. Antaa mennä. Hyökkää pois. Miten menee? Nyt on kova taistelu. Miten tapahtuu? Hyvää päivää! Kaikille ihanille arvon katsojille. Työ ette jostakin syystä näe tätä tällä hetkellä. Noin. Onks asia nyt korjattu? Videopeli. Kyllä, tää näyttää sille, että kaikki toimii just hyvin. Eli joo, tervetuloa uuden videon pariin. Tänään Tupu jatkaa siitä, mihin me viimeksi jäätiin. Tää saattaa olla joku viimeinen tai toisiksi viimeinen jakso tätä peliä. Se riippuu ihan teistä, että miten työ haluatte nähdä tätä tulevaisuudessa. Mut joo, viime kerralla me jäätiin siihen, että me hakattiin monstereita ja nyt me jatketaan siitä. Meillä on tällä tämmönen pieni kaivuoperaatio käynnissä. Me ollaan myös estetty tulevaisuudessa pääsy tänne niin, että monsterit ei pääse tänne eikä ne voi tehdä mitään. Että kun täältä alhaalta löytyy monstereita, niin ne lentää tänne ylös ja menee tänne. Jos nyt yhtä tiedät, mistä tässä tällä hetkellä on kyse, niin käykää katsoa mun aikaisemmat videot. Ne selittää todella hyvin siitä, että minkälainen peli tässä on kyseessä, jos ei ole siis vielä täysin selvää, että mitä ihmettä me tällä hetkellä teen. Joo, no, me jatketaan siitä, mihin me viimeksi jäätiin. Mä en ole itse asiassa kauhean varma siitä, mihin me viimeksi kunnolla jäätiin. Niin tää saattaa hieman kestää uudelleen totuttelu tähän peliin. Mutta mietän nämä mun kaverit kasvattaa tänne näitä puita ja kaikkea muuta. Me veikkaan, että meidän pitää hieman nostaa ruoantuotantoa, että me pysytään kaikessa mukana ilman mitään ongelmia. Ja minä myös haluan lisää armeijaa ensi yötä varten. Me en ole yhtään varma, että minkälaisia monstereita täältä on tulossa. Mut joo, Eleven Curse Grim Knights-nimisestä pelisarjasta. Moneskohan jakso tää on? Kolmas jakso, kuudes yö. En todellakaan tiedä, kuinka pitkälle tämä Jäniksen kolo sitten loppujen lopuksi. Onko tuo kobalttia? Hei, täällä on kobalttia vielä pohjalla. Käydään laittamassa tämä kaivaja itse asiassa hakemaan ne. Niin saadaan sitten kaikki täältä maan alta loppujen lopuksi hoidettua. Sitten meillä on taikuri. Ne lähtee tänne ylös vartioimaan tätä systeemiä. Ja joo, kaikki on toistaiseksi hyvin. Saa vaan nähdä, että mitä tässä seuraavina aikoina tapahtuu. Mut hei! Joo, manaliitsejä löytyy luolastosta. Ne ei kauheasti meistä ihmisistä välitä, mutta kunhan ne vaan pääsee tänne ylös, niin ne kyllä osaa tehdä oman tuhonsa. Onneksi meillä on tää kukka, joka syö niitä. Saatiin viime jaksossa sellainen. Joo. Tällä hetkellä mie en oikein voi tehdä muuta kuin odottaa seuraavia päiviä sun muuta, niin sitten kaiken pitäisi olla hyvin. Ja täällä on taas uusi damage dealer, jolle tulee paljon käyttöä. Ruidi menes tänne ylös. Meillä on täällä näitä uusia archereita, joita meidänkin kauheasti kehtaa häiritä tällä hetkellä. Onko näillä healing flame? Mä haluan vaan katsoa, että mitä kaikkea täältä löytyy. Joo. Hunter's Arrows, eli mun druidit saa noita heittonuolia. Jaiks, tässä on todella paljon porukkaa, jotka ei ole laitettuna sinne, missä niiden pitäisi olla. Mut joo, mulla on täällä erinäköisiä sotilaita, jotka tekee erinäköisiä asioita. Jokaisella on omat roolinsa, ja siksi ne on eri tavalla tärkeitä kuin muut. Ja kaikkea ei sinne ylös. Pysykää alhaalla, kiltit. No, tää nyt ei toimi niin kuin minä halusin. Nää kaverit takaisin alas. Te jätte siihen. Noin. Täydellistä. Nyt meillä on täällä paljon armeijaa, joille tulee paljon käyttöä tulevaisuudessa, mutta ei vielä. Tällä on hyvä armori. Me laitetaan se sitten itse asiassa tuohon eteen. Jonkinnäköinen jalkasotilas voi olla tarpeeksi hyödyllinen. Mut joo, viime jaksossa me tapettiin joku goat-hirviö. Semmonen jännä juttu. Joo. Mut hei, nyt odotetaan, että jotain jännää tapahtuu tässä jaksossa. Okei, nyt tapahtuu jotain
lainausmerkeissä jännää, nimittäin myös saadaan tämmöinen kauppapaikka hankittua itsellemme. Ja tämä tarkoittaa sitä, että kunhan tämä kauppapaikkasysteemi valmistuu, niin me voidaan tehdä sillä asioita. Eli me voidaan myydä ja ostaa asioita. Ja jos joku ei ole huomannut, meillä on melkein 4000 siementä, niin me pystytään muuttamaan nämä eri tavaroiksi käsittääkseni, ja niillä pystytään sitten tehdä asioita paljon paremmin. Ja no, en koskaan tule käyttää tuota määrää noita resursseja, mitä tuo antaa. Me lähinnä tarvitsemme lisää manaa jossain kohtaa ja ruokaa. Ne on ainut suuret asiat tällä hetkellä, joita miettiä. Sitten me saan, niin kuin, tarvitsin tärkeitä asioita. Saan tyyppejä, jotka liikkuu vähän tavallista nopeammin ja osaa tanssia tai jotain muuta. Kyllä, arvostan tätä suuresti. Mutta kunhan tämä kauppa on valmis, me saadaan siitä todella tärkeitä asioita ja itse asiassa asetukset. Noin. Nyt me kuullaan tätä seuraavat 3 viikkoa. Me otan, että tämä kaveri on saanut tämän kaupan tai jonkun muun jutun valmiiksi ja katsotaan, mitä sitten tapahtuu. Ja hei, mulla on tämmönen nätti vartija täällä nytte. Joo, sellaista. No niin. Toivomus kaivo. Okei. Aina kun me annan 15 siementä pois, niin me saan siitä manaa. Hetki pieni. Ja muuten tää kaunis olento on taas potattu. Me käyn... Itse asiassa ei me tarvitse tätä nopeampaa kaikkeen muuhun järkevää. Käys puppaa sitä. Pop. Noin. Kaunista. Ja nyt tuo lähtee pois. Mulla ei tällä hetkellä ole sille ketään muuta, ketä meidän kauheasti tarvii. Mut joo, tää Franki halas sitä, niin se siitä tuli yhtä luonnon kanssa. Ja sitä ei tarvi pelätä. Se on tosi hyvä juttu. Se on käsittääkseni jonkinnäköinen pyhimys, kyllä. Forest Franki on jonkinnäköinen pyhimys, joka täällä sitten liikkuu. Eli se on hyvä tyyppi. Ainakin näin minä ymmärrän. Takaisin tän pariin. Joo. Myydään ihan järkyttävästi siemeniä pois ja katsotaan, mitä me sillä saadaan. Mie on kerennyt myydä noita siemeniä jo ihan kivasti. Ja sit mulle sanotaan, että pidä shiftiä pohjassa, niin se voit tehdä sen 10 kertaa nopeammin. Kaunista. Ja nyt mulla on taas järkevä määrä siemeniä. Mie en tarvii noita joka tapauksessa. Niin me voin tuhlata niitä tälleen. Mie en saanut tuosta periaatteessa yhtään mitään irti tällä hetkellä, mutta jee! Siitä huolimatta me voidaan ruokkia meidän perheet tulevaisuudessa ja kaikki on hyvin. Näin. Sit jäädään vaan odottaa, että jotain lisää eeppistä tapahtuu. Ehkä mie saan ostettua hunttereille nuolia. Saa nähdä. Itse asiassa tuli vielä mieleen... Mulla on kanssa hieman kobalttia, jota lähtee myymään pois. Noin, ja tää tarkoittaa sitä, että me saan minun ylhäällä oleville näille taistelijoille uusia homing-nuolia, jotka on todella tärkeitä näiden toiminnan kannalta. Ja itse asiassa täällähän on uusia kandidaatteja tulossa, ne niinku... Ne vaan jotenkin tulee tuolta talosta, älkää kysykö minulta, minä en tiedä miten haltioita tehdään. Ne vaan ilmestyy tuolta talosta, okei. Sovitaan näin, minä jätän tänne jonnekin söpön valon, jonka väri minä voin vaihtaa violetiksi ilman mitään järkevää syytä. Mut joo, näillä kavereilla on nytten ohjautuvia nuolia täällä ylhäällä, jos ne tarvii niitä. Näillä on täällä... käsittääkseni muutenkin ohjautuvia nuolia, mutta ne ei välttämättä ole niin hyvästi käytössä, koska täällä on paljon näitä Moonspear-tyyppejä, jotka on siis kuukeihä. Niiden kirjaimellinen sotilasnimi on kuukeihäs sotilaita tai jotain muuta.
ja lisää haarniskakavareita. Näille tulee tarvetta, kun tää seuraava yö itse asiassa tulee. Nähdään silloin. Mie haluaisin jotenkin hyödyllisiä kavereita. Jotkut, jotka pystyy nappaa ruokaa nopeammin, tai siis kasvattaa tavaroita nopeammin, tai tehdä asioita, mutta ei mie saa kavereita, jotka tykkää vasaroista. Kavereita, jotka tykkää vasaroista. Vasaroista. Mie en tiedä teistä katsojat, mutta omasta mielestä tämmönen jonkinnäköinen pieni valotus tekee tästä paikasta paljon mukavamman. Se ei edes maksa paljon. Se maksaa yhden tuommoisen manapallon. 20 kattolampulla voitte ampua meteoriitteja tässä pelissä. Ja hei, portaali aukeaa. Katsotaas mitä kavereita ja herkkuja sieltä tänä yönä tulee. Manaliitsoja, imppejä, Succubus, Wombatti. Vielä ei ole mitään outoa ollut. Molden Armor. Joitakin lentäviä aivokavereita. Beholder. Gah, Scaryflies. Joo, me uskon, että on hyvin vaarallisia. Ne ei näytä kovin kiltteille. Me veikkaan, että nämä ampuu kulmalaasereita. Niiden joo, tuossakin näkyy, että ne ampuu silmistä jotkin jättilaasereita. Voi pojat, no. Saa nähdä, miten käy. Me toivot myös selvitään. Meidän pitäisi selvitä. Vai mitä? Magista tiimityötä ja silleen jee. No. Täältä tulee yksi manaliitse, tuhoutuu kohta. Jäädään kattoo. Sieltä tulee vieläkin porukkaa, jaiks. Jäädään kattoo, että miten myös selvitään tästä yöstä. Okei, mie voin ampua 3 taikapalloa taivaalta. Ja ne ei kauheasti tehnyt näihin damakeja. Mä olisin toivonut, että ne olisi vähän enemmän tehnyt, mutta me ei oikein nyt voida olla tämän kovempia taikureita. Me totta kai voidaan myydä meidän farmin tuotoksia eteenpäin. Noita puun siemeniä tai mitä me nyt ikinä saadaan kannoista irti. Ja niillä hieman pommittaa näitä heikompaan kuntoon. Ne tippuu maahan siihen tyyliin, että ne niinku sattus. Okei, nää alkaa pikkuhiljaa lähestyä. Meillä on nähtävästi todella ammattilaismainen porukka täällä kuitenkin vastassa, niin me veikkaan, että me selvitään hengissä. Sinä kaveri, sä tykkäät vasaroista, mutta me toivon, että sä tykkäät myös taistella, että me ei kuolla. Toistaiseksi menee hyvin. Jipii. Katsotaan, mitä tapahtuu, kun nää pääsee tänne. Tässä se alkaa. Meillä on meidän Broodhunter itse asiassa valmiina. Se menee suoraan tuonne ylös taisteluvalmiuteen. Meidän velhot valmistautuu myös. Ja joo, kaikki menee toistaiseksi todella hyvin. Suoraan vaan ylös, noin. Ja nuo laserkaverit ei näytä selviävän siihen asti, että ne pääsis ampumisetäisyydelle meistä, joka on todella hyvä. Nimittäin, minä haluan, että tuollainen, joo, se murskaa hieman noita niiden omia kavereita. Minä todellakaan haluan, että tuommoinen joku kaveri lentää meidän pään päälle ja sitä tippuu niskaa. Ja veikkaan, että se ei ole kauhean hyvä mun työntekijöiden kannalta tai mun sotilaiden kannalta. Minä en tiedä, mitä näin mulle tarkalleen on. Mut joo, ei välttämättä kaikkein positiivisen asia, mitä voisi tapahtua. Joten toisaalta positiivista, että me selvitään hengissä, eikä nää tuhoa meitä ainakaan välittömästi. Nuo kyllä lentää aika lähellä meitä tällä hetkellä. Hieman hermostuttaa. Meillä on onneksi näitä HP-kiviä, jos jotain tapahtuu. Eli nämä ympyrät parantaa minun taikureita. Ja toivon ainakin näin. Näin minä olen ymmärtänyt. Tää yö selvittiin. Nyt jäädään odottaa, että mitä tapahtuu ensi yönä. Ja nyt on taas seuraava yö. Tänä päivänä ei kauheasti tapahtunut mitään. Minä lähinnä vaan ootin, että myö saadaan tää seuraava yö nyt haltuun. Ja näin, sieltä se on tullut. Nyt minä voin taas leikkiä hieman taikuria. Minä tiedän, että nämä on aika turhia asioita tehdä, mutta ihan huvikseni. Huvikseni aiheutan kaaosta tänne
vihollisten demonikanssa kuntaan, missä nämä nyt ikinä asuukaan. Meillä on yksi turha henkilö periaatteessa tällä pyörimässä, joten minun pahoillani, sulla ei tehdä mitään, sen saat jäädä vaan halaa manapalloja tuonne, kunnes nuo demonit syö sinut. Teidän ei välttämättä mikään lämpimin lähtö, mutta tai no, otas hetki. No jos tämä kaveri pääsisi tämän sakipyksin edelle, niin olisi todella lämmin lähtö. Joo, me en ole kauhean varma, tykkäät sinä nyt tästä sun lähdöstä, mutta ainakin se on lämmin. Nämä muuten itse asiassa saattaa niin kuin lentää tältä päälle ensimmäisenä. En ole ihan varma, miten käy, mutta se nähdään kohta. Sieltä hyökkäävät molemmat kimppuun ja ei ollut kovin positiivinen tapa lähteä. Ja näistä saa nähtävästi voimaa, mutta tuo ei kerkeä päästä kotiin asti ennen kuin se katoaa. Jep. No, me nyt otetaan tätä suurempaa vihollisyökkäystä. Tästä pelistä loppuu nopeasti semmonen kontentti, mitä tehdään. Nämä on lähinnä vaan sellaista, että ota hyökkäystä, hanki tavaraa, ota hyökkäystä. Että tässä ei kerkeä kauheasti tapahtuu mitä päivien aikana. Mutta me toivottavasti silti nautitte tästä, jos saatte totta kai itse äänestää, jatkuuko sitä vai ei. Meillä on tässä kaksi bossia vielä käymättä läpi. Yes, ruoankerääjä. Voi kiitos. Nämä muut on ammattilaisruoankerääjä, eli me voidaan vaan mennä tänne ylös ja käskettää lähteä muualle ja antaa tämän oikean ruoankerääjän hoitaa asioita. Täällä jossakin oli myös toinen ruoankerääjä. Kyllä, se siirtyy suoraan tuonne, että mulla on nämä parhaat ruoankeräjät täällä takana turvassa. Noin. Tuolta vapautuu paikka sinulle, missä istuskella, ja sinä oot kokonaan vapautunut tehtävistä, ja sinulla ei oikeastaan ole mitään virkaa, niin sinä saat siis mennä halaa näitä kavereita. Ja näin muuten näytä kauhean positiivisille tällä hetkellä. Joo. Nää yöt alkaa olla todella hankalia. Me on siis saanut paljon kommentteja siitä, niin kuin en teiltä, mutta on lukenut paljon kommentteja siitä, että tää peli muuttuu todella, todella vaikeaksi, silleen turhan vaikeaksi todella nopeasti. Ja se on vähän harmillista kyllä, jos tää peli oikeasti muuttuu liian vaikeaksi pelata jossain kohtaa, mutta toistaiseksi menee todella hyvin. Ja sinne menee porukka. Ei mitään ongelmia sen kanssa näillä katoamisessa. Joo! Jos nämä isot kaverit tippuu noiden niskaan, niin se nähtävästi tiputtaa niiden kykyä tehdä asioita. Mut me haluan tuona alas taivalta. Kiitos. Niin nämä isot kaverit siis murskaantuu noiden päälle ja ne kuolee siitä. Joka on hyvä mun kannalta. Joo. Tänä yönä ei kai tapahdu mitään eeppistä, joten odotetaan seuraavaan yöhön tai jotain sellaista. Jee. Yeah. Noin, nyt meillä on täällä ylhäällä lisää tilaa, jolla on enemmän rakennuspaikkoja, minne laittaa tulevaisuudessa tavaraa. Hei, uskyläläinen, mitä sä osaat tehdä? Siistien... Tää sylkee ihmisten päälle, jotka on siistejä. Tää silleen niinku kuuleja. You do you. Tästä yöstä selvitty, nähdään ensi yönä. No niin, nyt on taas seuraava yö. Mulla oli täällä jossain kaveri, joka pystyi kai rakentamaan tosi nopeasti. Joo, tää rakentaa kaiken 3 kertaa nopeammin ja tälle tulee itse asiassa nyt käyttöä, sillä meillä on tarpeeksi pisteitä. Ei olekaan tarpeeksi pisteitä. Meiltä puuttuu vielä todella paljon pisteitä. Voi pojat, minä luulin olevani jo lähellä, että me oltaisiin saatu. Me ollaan todella lähellä. Me tarvitaan 20 tätä elven energiaa, että me saadaan suoritettua nämä asiat kunnolla. Ja uusia Doom Rider. Oh no! Jotenkin uusia supervihollisia. Tää tästä puuttu.
hyökkäykseen sinä. Minä olen ihan varma siitä, että yksittäinen... mikä tuon nimi on? Yksittäinen haltija pystyy ratkaisemaan kaikki meidän ongelmat. Siinä ei pitäisi olla mitään ongelmia. Toinen asia, mitä minä keksin, on se, että... Joo, se ei oikein selvinnyt tuosta, kuka olisi arvannut. Toinen, mitä me keksin, on vaan pommittaa näitä kavereita niin paljon kuin mahdollista. Joo, ne ei nähtävästi ihan helpolla kaadu, niin täällä on jotenkin taikureita noiden selässä. Se ei ole kiva. Joku taikuri, come on! Ja sillä on vielä... Paljon näillä oli HP:ta. Niillä on... Yli kaksinkertainen määrä HP:ta noihin verrattuna. Siis tää on ihan mahdotonta. En mie noita vastaan selviä, jos ne ampuu takaisin. Oh no. Tänä yönä tulee sitten tapahtuu. Mitäs tää villageri on ratkaisu kaikkeen. Sillä on enemmän HP:ta. Hyvä. Siusta tulee sotilas tuohon eturiviin. Me voidaan muuten kohta rakentaa tän kaverin avulla. En tiedä. Ancient Dwelling alusta train Arc Druids. Nää on jotenkin... parempia druideja käsittääkseni. Me toivon, että me ne oikeasti olisivat hyödyllisiä. Joo, me odotetaan, että ne pääsee tänne ja panikoidaan vasta sen jälkeen, okei. Ei tää niin paha ole, vai mitä? Okei, nää lennokkaat kaverit on saapunut tänne. Tai ainakin alkaa olla todella lähellä tätä paikkaa. Ja me toivot, että me päästään niistä eroon mahdollisimman nopeasti, niin kuin aina. Joo, kaikki näyttää toistaiseksi menevän hyvin. Mutta täältä lähestyy nämä ensimmäiset kaverit, jotka pystyy kai tehdä jotain ja... vähän hermostuttaa, mitä ne pystyy tehdä. Joo, nuo isommat kaverit onneksi tuolta päältä tippuu niiden niskaan. Ja ne tekee kivasti damagea. Mitä tää taikuri aikoo tehdä? Okei, se ampuu jotenkin pommeja. Ja mie en tykkää siitä. Lopeta. Niinku tähän paikkaan. Just nyt niiden räjähteiden heittely. Ne ei pääse onneksi kauhean pitkälle noiden räjähteidensä kanssa ainakaan vielä. Jos ne pääsee tuohon niin kun osu tänne, niin sit alkaa olla vähän oh no tilanne, mutta... Muutoin kaikki on vielä hyvin. Oh no, oh no, oh no. Tuolla on noita ylhäällä olevia kavereita, jotka ampuu meitä niin kuin lasereilla. Ja se ei ole hyvä. Joo, tää alkaa muuttua pikkuhiljaa haastavammaksi. Mitä tää aikaisemmin on ollut. Please. Rauha. Me tarvitaan lisää sotilaita ensi yönä. Siis... Jaiks, me ollaan heikossa tilassa nyt tällä hetkellä. Me veikkaa, että tää peli saattaa olla tässä tällä kertaa siis ihan oikeesti loppuun, koska monet on sanonut, että tää peli muuttuu liian vaikeeksi, niinku jossakin tässä vaiheessa. Ja mie ihan hyvin voin uskoa niitä. Mie ihan hyvin voin uskoa, jos kun nyt sanoo, että tää alkaa muuttuu liian vaikeeksi. Siis nää jotkut kaverit vaan on vähän liian haastavia. Meillä on... parempi saada ensi yönä supermahtavia joukkoja, koska ne on periaatteessa viimeinen asia, jota me voidaan edes käyttää tässä vaiheessa, että me voidaan selviytyä tulevaisuudessa. Ja me missaan tuon. Ja jos tuo pääsee meidän niin kuin suoraan meidän yläpuolelle, me ollaan ongelmissa, koska se tippuu meidän niskaan. Ei. Me ollaan selvitty tää yö, mutta meiltä katos todella paljon tärkeitä porukkaa. Ja... se tarkoittaa sitä, että meidän täytyy ruveta rakentaa paljon uusia sotilaita. Ja veikkaa, että me tarvitaan nyt vaan druideja tosi paljon. Mutta ne vie tuota maamanaa, joka on tällä hetkellä kovassa pyynnössä. Meidän molemmat sotilaat katos. Oh no. Me rupeaa järjestämään meidän armeijaa parempaan kuntoon ensi yötä varten. Me nähdään kohta. Onneksi me voin myydä vaan nämä siemenet pois. Me saa siitä hieman energiaa, mutta se ei ihan riitä. Me voin päivittää meidät seuraavalle tasolle.
Voin päivittää tätä. Mitä sä teet? Arcturid sign. Okei, me saadaan meidän Arcturideille superase seuraavaa asiaa varten. Mut sitä ennen me tarvitaan tää Arcturid-temppeli, joka maksaa ihan kivasti. Joo, nää on kaikki sotilaita, mitä me nyt saadaan. Ne on vaan todella lämmin todella lämpimästi tervetulleita tässä vaiheessa. Mie myös huomasin, että mulla ei kauheasti ole tarvetta nyt tuolle meidän Elven Energylle enää käsittääkseni, niin mä voin käyttää sitä kaikkeen muuhun järkevään. Paitsi että tää rakennus vie sitä vielä. Huhhuh. Nähdään sit, kun mä oon saanut asiat kuntoon. Okei, nää Arcturidit vaatii sittenkin tätä Earthmanaa, joka on suhteellisen kallista. Mie ei laita nää kaverit täällä alhaalla korjaa asioita. Mie otan täältä yhden normaalin druidin ja laitan sen tuonne ylös. Tänne puun korkeimpaan kohtaan tekemään sen taikuuksia. Muutu druidiksi tai tuommoiseksi arcturidiksi. Muut menkää takaisin alas. Teistä tulee perustruideja, kunhan me saadaan lisää tavaraa. Siis ihan järkyttävää tää resurssien määrä, mitä nää nyt rupeaa vaatii täällä. Jaiks. Ainakin meillä on nätti rakennus täällä valmiina, joka ei kauheasti tällä hetkellä pysty tehdä meille mitään hyötyä. Me en tarvii näitä rakentajia enää. Oh no. Toivottavasti me selvitään tästä hengissä. Kyllä me tästä selvitään hengissä, ehkä en tiedä. Meillä on paljon druideja tässä alhaalla. Joilla on nätti tehtävä tehdä asioita. Meillä on näitä archereita ja sitten meillä on yksi arch-druidi täällä ylhäällä, jolla on supervoimia käytettävissä. Ikävä kyllä nämä supervoimat maksaa kauheasti, enkä me voi käyttää niitä tällä hetkellä. Mutta ehkä niille tulee jossain vaiheessa käyttöä. Lisäksi me laitoin nämä kaverit hakkaa tänne maan alle, ehkä täältä löytyy jotenkin superjuttuja. Mut joo, tää pystyy summonaa jäätävän meteoriitti-iskun. Ja ne meteoriitit tekee aika hyvin damakia, mutta en välttämättä tiedä, onko tuo tarpeeksi. Ja sit meillä on tämmönen jättipuuhirviö, jota me voidaan käyttää taisteluissa, jos halutaan, tai jos sille tulee tarvetta. Eli joo. Toistaiseksi kaikki näyttää menevän suhteellisen hyvin. Saa nähdä, että missä kohtaa kaikki menee järkyttävästi pieleen. Luultavasti siinä vaiheessa, kun me avannut jutut tuolta ja hei, siementen kerääjä, täydellistä. Sinne muiden kanssa kerää siemeniä. Siusta on paljon hyötyä, koska sit kun me saadaan siemeniä, me voin vaan myydä ne ja saada kaikkea muuta tarpeellista. Nämä on periaatteessa mun rahankeräjät tällä hetkellä. Ja no tästä seinästä ei löydy vielä mitään jännää, mutta kunhan nämä auki, niin sit voidaan olla huolissaan taas. Ihan reippaasti rauhassa, ei mitään ongelmaa. Okei, mitään pelottavaa näistä luolista ei toistaiseksi on löytynyt. Tää maa on vaan violettia täällä maan alla. Jännää. Ehkä siellä ei ole monstereita. Tai sit siellä on jotain harvinaista tavaraa, jota me tuun tarvitteen, mut näillä näkymin kaikki on hyvin. Toivotaan, että se pysyy hyvin. Ei tykkää käärmeistä. No, se sovit varmasti joukkoon muiden kanssa siinä tapauksessa. Minä on varma, onko täällä kauheasti muutenkaan käärmeistä tykkääjiä näissä haltioissa. En tiedä. Tykkäättekö työ katsojat käärmeistä? Keskustelkaa asiasta kommenteissa. Sillä välin, kun Tupu yrittää vaivalloisesti pitää sen ekonomian kasassa, että se ei räjähdä ensi yönä johonkin monsterihyökkäykseen. Oh no! Seuraava yö, ja mie en todellakaan tiedä, miten tää tulee menemään. Hieman stressaa, sanotaanko näin. Mie laitan täältä uusia sotilaita tulemaan, koska niille tulee tarvetta. Mä en ole varma, että onks mie saanut mun koko armeijaa nyt kuntoon, mutta tässä on kaikki, mitä mulla on, ja se saa joko riittää tai olla riittämättä.
Mä huomasin, että Artstruidi on oikeesti todella hyvä, mut mie tuun tarvitteen näitä todella paljon lisää, että mie tulevaisuudessa selviin yhtä hyvin. Se, että sillä on 100% enemmän damakea, on myös todella mahtava asia. Mut joo. Mulla on takaisin siihen, että mulla on 2 vartijaa, paljon jänniä kavereita, ja nyt mulla on valmiina kohtaa tämä hirvitys täältä. Mie en ole varma, ollaanko me valmiita kohtaa tätä. Mutta tää on se, mikä meitä tänä yönä on vastassa. Mä olin just sanomassa, että mä todella iloinen, että ei ole niitä lentokavereita, mutta sieltä niitä tulee just. Jaiks. Ei ole saatu uusia kyläläisiä. Toisaalta ehkä positiivista, että ei niitä nyt tässä yön aikana tule. Sieltähän se uusi kaveri just tuli. Mitä sä teet? Sä oot kaivaja. Mulla ei ikävä kyllä just nyt kaivajalle oot töitä. Me luultavasti vien tuonne kaivoksiin uuden kasan kaivaja. Ja tässä on muuten tää Artstruidi. Siis aivan uskomatonta tää sen hyökkäykset. Me tykkään siitä todella paljon tällä hetkellä. Ja me toivon, että se tulee ole iso apu tänä yönä. Ja seuraavinakin öinä, kun se sitten sille tulee enemmän tarvetta. Meidän armeija on hieman isompi kuin viime yönä, ja meillä on voimakkaampia kavereita tällä hetkellä käytettävissä, niin me toivot tästä oikeasti jopa tulee jotain hyötyä tänä yönä, sillä jos joskus, niin nyt tarvittas aika paljon onnea. En ole varma, onko mitä systeemiä suunniteltu kestää tällaista. Mulle saattaa käydä huonosti tänä yönä sormet ristiin asian kanssa. On kyllä vähän jaiks tällä hetkellä. Eeppistä taistelumusiikkia. Kiitos, se on just se mitä mä tarvisin tähän hetkeen. Mä teen kaikkeni hidastaakseni näitä maakavereita, koska nämä mun taikajutut pystyy itse asiassa hidastamaan niitä suhteellisen paljon. Eeppistä taistelumusiikkia. Ehkä kaikki menee sittenkin hyvin. Mie en tiedä mitä sanoa. Hieman stress. Hieman. Vähän enemmänkin kuin hieman. Nyt tää on, kuulkaas, maailman eeppisin taistelu, josta puhutaan seuraavat 30 vuotta. Jaiks. Me toistaiseksi pidetään etulinjaa todella hyvin kunnossa. Mie haluan siirtää mun Artstruidin tuonne kaikkien muiden druidien sisälle turvaan, että jos nuo viholliset pääsee lähelle, niin ne ei sit voi tehdä sille mitään. Meidän ensimmäinen linja, siis viimeinen linja, nää moonspearit ei oo pystynyt vielä aloittaa hyökkäyksiään. Ja se vähän mietityttää, että miten tässä tulee sit käymään. Mutta nää velhot jää aika kovasti tällä hetkellä kiinni, nämä pahemmat velhot jää aika pahasti kiinni tällä hetkellä tuonne muualle. Niistä ei ehkä tule ongelmia niin kauheasti kuin me pelkäsin. Tärkeintä on saada nämä kaverit pois pelistä, että ne ei pysty vahingoittamaan näitä minun ylhäällä olevia sotilaita. Koska siitä tuli viime yönä paljon ongelmia. Mutta nyt vaikuttaa sille, että me saadaan jopa hoidettua tämä asia kunnialla kotiin. Ainakin minä toivon, että tämä menee näin. Sen lisäksi me saadaan luultavasti, kun me saadaan nyt todella paljon näitä tänä yönä näitä erikoisaseita, niin me toivot kaikki menee hyvin. Tai siis näitä elven energia, niin me toivot kaikki menee hyvin, että me saadaan paljon erikoisaseita seuraavaa taistelua varten, sillä tää ei kauhean positiivista tällä hetkellä ole. 3 sotilasta alhaalla. Yllättävän paljon kuitenkin vielä pysynyt tämän yön aikana mukana. Nää pahimmat kaverit ei kuitenkaan hellitä nähtävästi täällä alhaalla. Joo. Nää alemmat rivit nyt kärsii pahasti, mutta näyttää sille, että me ollaan selvitty tästä yöstä. Paljon druideja alhaalla.
Moonspearit katos aika vahvasti tästä alarivistä. Minä on varma, tarvitaanko me enää Moonspearia, ne ei oikein tee enää mitään. Saa nähdä. Ruuvankeräjä täydellistä. Se laitetaan välittömästi tänne ylös tärkeiden ruuvankeräjien joukkoon. Sijoit vaan sotilas, joten siirretään sut eteenpäin. Tuohon menee ruuvankeräjä. Sie ajattelet sieniä ja sulla on enemmän HP:ta. Kaikki sinne eteenpäin. Tää yö selvitty. Käykää keräämässä nuo pullot, mitä ne tiputtaa. Mie järjestelen meille seuraavaa yötä varten. Koska seuraava yö on 10. yö, niin silloin saattaa tulla bossi, niin me valmistelen meitä seuraavaa yötä varten vielä tässä hetken. Okei. Viime yöltä hyviä uutisia. Me saatiin tuossa tappelussa, jonka tuokin näitte, niin me saatiin tarpeeksi tavaraa tän shrinein tekemiseen, joka tarkoittaa sitä, että nämä meidän 5 arktruidia, mitkä meillä on, niin pystyy ampumaan suhteellisen hyvin näillä niiden laserpyssyillä, mitä ne nyt omistaa. Näiden pitää olla vaan suhteellisen eturivissä, joka on toisaalta hieman riskialtista, mutta toisaalta myös kannattavaa pitää niitä nyt eturivissä, koska ne tekee sit kunnolla vahinkoa. Mä myös avasin tän tien tänne kaivoksiin toistaiseksi, koska mä aion kaivaa tästä nytten kunnolla auki tätä maa-aluetta ja täten saada paljon tuotantoa täällä maan alla aikaiseksi, että se sitten auttaa meitä tulevaisuudessa maanpäällisissä seikkailuissa. Kaikki toistaiseksi hyvin. Mä en ole varma, että tuosta mun ruokatilanteesta täytyykö mun hankkia lisää. Mikä tuo on? Häh? Oh no, tää tästä puuttu. Jotenkin lohikäärmeitä. Mä en tiedä, kerkeekö tää tuonne ennen kuin... Ei, mun on pakko poistaa tuo, että nuo ei syö mun manaa. Ja tää kaveri menee nyt box, ikävä kyllä. Mikä on nämä? Fifern? Joo, no, huomaan, että nämä yrittää polttaa mun kylän. Mutta meillä on nytten hieman archmagejä, joiden tehtävänä olisi, tai ainakin niiden tehtävän kuvaan kuuluu estää se, että tällaiset kaverit tulee ja polttaa mun kylän maantasolle. Se olisi ainakin suunnitelma. Joo, ne oikeesti sytyttää mun paikan tuleen. Mistä tässä on kyse? Mie en hyväksy tällaisia kavereita tänne noin vaan. Mut kuten huomaatte, nyt on kovia taistelijoita mun puolella. Ja mie toivon, että itse asiassa nää lohikärmet tiputtais just tarpeeksi tavaraa sitä varten, että mie saan... Joo, sinä. Korjaa meidän kaikki tavarat ja kaverit, joille on sattunut nyt vähän pipi. Ja nyt kun nämä manaliitsit tulee tältä maan alta, niin syökää ne kokonaan pois, kiitos. Jaiks! Me tarvitaan aika... Hei, yksi lohikäärme vielä on hengissä. Kaikki tuli siihen lohikäärmeeseen, eikä minnekään manaliitseihin. Ne hoituu paljon helpommin. Jaiks! Tuota mä en ihan olettanut, että täällä on jotakin lohikäärmeitä. Mie ymmärrän, miksi ihmiset valittaa, että tää peli menee todella vaikeeksi, koska tää alkaa mennä todella vaikeeksi. Niin joo, täällä on tää... Mie unohin, että täältä on tulossa toinen hyökkäys. Voi pojat. Mut tän pitäis peseytyä tän hyökkäyksen todella helposti, ilman mitään ongelmia. Nytten suoraan pois miun huolista. Moonshardeja, mitäs sie kaivat? Kaivat moonshardeja. Kobalttia, eli tuota ainetta. Sinäkin kaivat kobalttia noin. Täällä avasit jonkun tien manaliitsien luokse, ei haittaa mitään. Työ kaivatte sitten tuosta tavaraa ja näin. Kuten huomaatte, ei nää pärjää enää. Minä olen todella tyytyväinen tähän, että myös saatiin näitä kavereita tänne. Ja oliks täällä vielä... Joo, täällä on 50% damagea. Minä otan tän kaverin tuonne Artstruidiksi vielä yhden, koska mie pystyn. Ja sen jälkeen vaan mie veikkaan, että mä ei tehdä mitään uutta ennen seuraavaa yötä. Mut hei,
nyt testissä, mitä näille käy. Todella mukava näky nähdä. Siis todella mukava näky nähdä, että mitä näille käy täällä taistelukentällä. Huhhuh. Nää oli hetki sitten ongelma. Mutta nähtävästi ei enää. Sinä. Sie vaan kerät manaa nähtävästi täällä kaivoksissa. Sie avaat tästä jonkun polun kai. Ja sie itse asiassa tee muutenkaan mitään. Eli sillä ei ole mitään väliä, mitä sie teet. Manaliitsejä ei tuota mitään ongelmia. Joo. Mitäköhän tänä yönä tapahtuu? Luultavasti joku bossi. Nähdään sit silloin seuraavana yönä. No niin, hyvät naiset ja herrat. Delial, boss, this is Dead Demon Sonalitsas. Okei, eli semmonen suhteellisen ilkeä bossi on tulossa tähän suuntaan. Meillä on täällä itse asiassa vapaaehtoisia demonstroijia, jotka on kertomassa meille siitä, että miten tää pystyy käyttäytymään. Ja ei myös tajusin, että meillä on mahdollisuus luoda tämmönen superkaveri tänne taistelemaan, eli superdemoni vastaa minun superpuu. Antaa mennä. Hyökkää pois. Miten menee? Nyt on kova taistelu. Nyt on kova taistelu, miten tapahtuu? Joo, me veikkaat, että me tullaan häviämään tää taistelu. Joo, ei kovin vahvalle vaikuta meidän kannalta. Joo, me veikkaa, että tuo ei ollut kauheen fiksu liike. Mut hei, me tehdään nyt hieman lisäarmeijaa ja valmistaudutaan siihen, että tää kaveri kirjaimellisesti tuhoaa kaiken. Ja vieläpä suhteellisen hyvin. Se lähtee pois, me voitettiin, se perääntyy. Se oli silleen, että ei voi hyökätä tänne, vähän liian vahvoja. Mutta kyllä myös siltä paljon damakiakin, kyllä myös siihen suhteellisen hyvin damakiakin saatiin tehtyä, ottaen huomioon, että silloin on 6 tonnia HP:ta. Mä en oikein varma, mitä se nyt tekee. Se lähti taivaalle lentämään. Okei. Oliko se nyt siinä? Käyt se juomassa kahvia ja tuu takasi. Käännyt se ympäri jossain kohtaa. Onks kaikki hyvin? Se kääntyi takaisin. Mahtavaa, täydellistä. Jee! Hei! Meillä on meidän druid-tiimi tässä, meidän valmiit kaverit. Siis älkää kertoko näille, mutta ne on vähän niinku se tiimi, joka on suunniteltu, että ne ottaa sit aika kovasti selkään. Meillä on varmaan voidaanko myön yrittää napata sitä kiinni mihinkään tällaiseen hauskaan hahaa. Tulit tänne ja nyt olet jumissa ansaan. Meillä on joka tapauksessa nyt ansat joka kerroksessa sille, jos se päättää hyökätä tuonne jostakin syystä, niin sen pitäisi teoriassa jäädä kiinni. Mie en vaan tiedä, että kuinka pitkäksi aikaa se ajattelisit jäädä kiinni, jos se ei jää kiinni. Mutta täällä se lentelee meidän kaivoksien yläpuolella. Ja mie toivon, että se ei tee meidän kaivostyöntekijöille mitään, koska se olisi hieman ongelmallista. Eli toivotaan, että se on ihan sillisti niiden kanssa. Nämä kaksi kaveria kuitenkin demonstroi voimiasi heihin vielä tässä nopeasti. Nämä on vähän turhia tällä hetkellä. Meillä on 10 kertaa parempia kaivajia tuolla maan alla. Ne oli instakillit, eli jos mie en saa instakillattua tätä kaveria, niin sit se tulee vaan ja syö kaiken, mitä mulla on. Hyvä tietää! Joo, täydellistä. Mahtavaa. Ei mitään ongelmaa missään. Kyllä, just näin. Hei. Joo. Oi ei. Oi ei, voi ei. Ne rupee ampuu sitä. Se tiputtaa todella paljon manaliitsejä ja sitten lähtee toiseen suuntaan karkuun. Hei! Hei! Mehän voitetaan tää! Se ei ehkä pääse, se ei ehkä oikeesti pääse tänne! Se ei ehkä! Se on nyt siinä ja tässä pääseekö se? Oh no!
Se ei saanut ketään alas! Se ei koskenut kehenkään, me voitettiin! Yes! Yes! Ja yes! Tänne maahan kai tippu potioneita, käykää keräämässä ne. Nyt täytyy sanoa, Katsojat, me nähdään ensi jaksossa, jos te haluatte nähdä tästä finaali-jakson. Jos te haluatte nähdä eeppisen taistelun Final Bossin kanssa, jossa me saadaan selkään, niin ilmoittakaa, mie teen siitä sitten videon. Wow. Tää oli tällä kertaa tässä. Me nähdään ensi videon parissa. Kertokaa minulle, jos te haluatte nähdä. Tää oli toiseksi viimeinen bossi, mitä minä tästä pelistä tiedän. Minä en tiedä, milloin vikan bossin pitäisi tulla, mutta toistaiseksi vaikuttaa aika vahvalle. Tällä on 100% enemmän damakea kuin normaalisti. Taikavelhoksi vaan suoraan, ei mitään kysymystä. Tehdään hieman tilaa tänne eturiveihin meidän superkavereiden luokse. Nämä on siis oikeasti mahtavia taistelijoita kaikki. Kuinka pitkälle tää säde yltää? Se yltää joo tuohon puun puoleen väliin, eli siinä ei ole mitään ongelmaa. Me saadaan täältä uusi supertaistelija periaatteessa. Ja kaikkea muuta. Eli joo. Me nähdään ensi videossa. Me toivon, että tykkäsitte tästä videosta. Nähdään ensi videossa. Me laitan kaverit töihin. Hyvä, tää on ruuankerääjä. Gathering food. Sinä, olet taistelija. Sinusta tulee druidi täällä alakerrassa täydellistä ja tää kaveri menee kerran ruokaa. Ensi videoon, moi moi!